Kello 12 ottelulla yhteen kuskit, 12.30. Tervetuloa katsomaan. Ei siinä, pelattiin joukkoilla hyvin ja sattui tulee mulle ne paikat, mä laitoin niitä maaliin. Mikäs lailla pelimies tuo Oliver on? Oot se kova maalintekijä. Mitäs se IFK-miehen silmiin näytti tuo peli? Ihan hyvältä näytti. No mites, oot mieltä Oliverin otteessa, pisti verkot tötterille? Joo, teki kolme hienoa maalia.